Mikael Gabriel ja Nublu, 5 faktaa. Nublu, tuu lähemmästi tänne näin. Ensimmäinen fakta meitsistä, mä vaihan sukkia enemmän kuin 2 kertaa päivässä. Ei ole mikään ylivoimainen hygieniakysymys. Mä vaan tykkään puhtaista sukista. Ja toinen fakta, mä oon ollut mukaan kirjoittamassa Robinin kuumilla hiilillä sinkkuu, joka tippuu nyt perjantaina. Fact about me, I'm obsessed with geography. I need to know where I am at any given time. What's close by, what villages, what roads, in what part of the world I am. Second fact, I hate suklaku. What? Mm-hmm. Really? Mm-hmm. How? Yeah. I love it. Facts about us both. We both met Paris Hilton. You both met Paris Hilton. You met her, but you had my shirt. So technically it was the two of us together.